Boy, boy. To je znači kliše, hejte na telkar ga hod. Vero so sa neo nel bom bom o te sta na vit do valmina o te tarra da basta po pasco ter tuo hasto abo mo se paiva tanti o per vero so sa ne se dissa si ona mabi lasta mo tammi ta vit su sette sai le che mi sta rico se vdu xe io mi davido suta Mitä joka ikinen rapper vaan me käyttää dissauspissejä ihan kenes tahansa. Onks siinä mitään vittu järkeä? Sit päätäkö vittu rupes siellä päivän just siellä vittu kovaa särkeä. Mä en ymmärrä niitä vittu lajia, jotka pekki vasikkoi. Siis mitä ne vettiin? Ne on ihan vittu laiskoi vaan. Tässä te vittu kissiin. No ei oikeesti, ottakaa oppii. Siis mitä hövettiin? Tässä tee sitä aitoa vittu non-stoppii. Ei mitään sinne päin. Opera virus puree jo teitä tänään ihan ujaa. Se on aivan vittu varmaa ja se on ihan vittu kurjaa. Juuri teille tänään juuri tuo tapa kumaan. Se on aivan vittu varmaan juuri vittu tänään. Ei enää kiinnostaa, mitä te vittu tänään edes puhutte. Mut ihan sama, ei enää vittu sänkä kiinnostaa. Haha. Opera virus, se tuo teidän lähiönne, potta teidät kaikki vittu pärei. Ne wannabe gangsterit ja monet vittu muut. Mitä te teitä tulitte metsin eteen tänään vittu sano? Opera virus, se puretetään tänään ujaa. Vittu wannabe gangsterit, lähtekään jo vittu menemään. Ei voi senä kiinnostaa vaan. Ees vittu vähempää. Metsin päätäkö vittu rupee tänään vittu ihan vitusti särkemään. Hahaha. Te sillä te, jotain vitun kova tyyppii. Teidän surukka tulee metsi aisimia, te aina hyppii. Kuten kirjas mies, on äijän nimi Hyöky. Mut en mä tiedä, jäpä asuu Korsossa, johon edelleenkin vittu työtä. Jäpä asuu Korsossa, pikku S-marketin edessä. Ota tuvakkaa siivon vaikutus, se on jätkä on edes vittu yhdessä. Ei vittu, vois kiinnostaa vähempää. Siis mitä, niin metsäpäätäkin vittu rupee ja vittu siivon särken. Nää vittu näet kauhupainoja ja siin aivan vittu liikaa. Siis mitä helvettiin, mä en kannusta mitään vittu homo liikaa. Omot on vittu hinttejä ja se on vittu aivan varmaa. Jotenks meidän jokainen viho intari tänään vittu Suomessa vittu tappaa. Jopa muukin. Mitä täällä tavalla tapahtuu? Opera virus, se juuri on täällä tänään juuri tänään takaisin. Mä tein just vaikka sitten Opera Minus kolmosen, mut tässä sitten tippui just uutta osaa, eli Opera Minus osa neuvone, hahaha!